Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään Sonjan grillissä on Kalle Palander. Ootko valmis? En ole koskaan valmis. Mutta silti sä oot siinä. Niin, tässä mä olen. Ja kyllä. Ei ole vaihtoehtoja. Ei tässä nyt ole vaihtoehtoja. Näillä mennään, mitä oot. Et sitten parempaa vierasta löytänyt. Itse asiassa mä oon itse oottanut tätä tosi paljon, että sä tuut mun vieraaksi. Ja kiva, että Olen yrittänyt pakoilla koko ajan, mutta kyllä sä sitten lähit metsästään väkistä. väkisin, tiedätkö, ei luovuta. Mutta lähdetään ihan siinä liikkeelle, että miten sä voit tällä hetkellä nyt sunnuntai, mä olin sanomassa aamu, nyt on kyllä päivä. Joo. Ihan ok. Tässä on meillä jonkun aikaa tuohon matsiin ja on tää ollut kyllä ihan helvetillinen projekti. Että jos nyt kysyttäisiin uudestaan, että lähdekö nyrkkeilymatsiin Aleksi Valavuorta vastaan, niin sanoisin kyllä, että en lähde. Ja mä oon nyt kaikille mun ystäville ja taustaihmisille, ketä mulla on tässä ympärillä, niin oon sanonut, että jos ja kun käy silleen, että tämän ensimmäisen matsin jälkeen joku tulee ja alkaa haastamaan, että tehdään tai Valavuoren halu uusintaottelun tai ihan mitä vaan, niin pitäkääkin huoli, että mä sanon, että ei. Että en ole lähes kyllä ikinä enää, että on ollut kyllä aivan helvetillinen projekti. Siis mistä tää kaikki niin lähti? Se lähti siitä liikkeelle, että me oltiin Aleksin kanssa tehty Valavuoren live 4-5 vuotta sitten. Ja siellä joskus heitetty vaan, että no vittu mä tiputtaisin sut ihan milloin vaan. Ja sit sitä ollaan, ja sit se on niinku sanonut mulle, että jo mennään sitten. Ja mä sanoin sille aina, että ei todellakaan mennä. Ja sitten me alettiin joskus marraskuun alkupuolella puhumaan kahdestaan tästä ensin, että pitäisikö ottaa se matsi. Ja sitten me Gamblerscastissa, siinä mä sanoin sitten, että nyt mennään. Ja Aleksihan kieltäytyi sitten helvetin monta kertaa. Ja sitten saa aika paljon paskaa siitä vielä. Jengi alkoi, että ei, se jätkä ei uskalla. Joo. Niin. Ja siitä se lähti sitten liikkeelle. Niin. Sitten kun sanookin yhtäkkiä, mitä sulla on joulua, että mennään sitten. Niin. Antaa palaa. Mulla on pakko vähän sanoa, että pikkasen kyllä käsikirjoitettiin sitä keissiä. Että siis mehän oltiin suunniteltu se totta kai. Ja sitten kun se tuli siihen Camperscastiin, mutta se meni niin helkatin hyvin kaikki. Osui niin kohdalleen siinä tarinassa, että se oli niin 3 viikon projekti, että kun me tuli viikon välein jaksoja, jotka me oltiin kuvattu marraskuun lopussa, kaikki jaksot, niin mä piti niin laskea silloin kuvauspäivänä, että nyt me kuvataan tätä jaksoa, että meidän pitää tehdä näin ja näin. Ja sitten todennäköisesti käy tämän jakson jälkeen näin, niin sitten vaan jatketaan siitä uudestaan. Et se oli helvetin hankala niin oikeasti niin ajoittaa se. Niin, tossa on oikein mastermind niin miettii. Ja Valavuorenhan on helvetin hyvä tommosissa, että sehän ei ole mikään tyhmä jätkä, että vaikka jengi vihaakin sitä aika paljon, niin kyllä se ton mediahomma se kyllä osaa sitten. Jep. No mites siis teidän välit, ystävyys, tiedätkö kaikki? Nyt niinku, millaiset välit teillä on tällä hetkellä? Niin ollaanko me edes ystäviä? Niin ootteko te edes? Eihän me oikein, no joo, kyllä me nyt soitetaan, ei nyt päivittäin, mutta kyllä me mutta on sen vähentynyt, se on ihan selvä juttu. Että kyllä se, niin kuin, mitä lähemmäs matsia mennään, niin kyllä se on vähentynyt ihan hemmetisti. Totta kai me ollaan WhatsApp-ryhmissä, monessakin eri ryhmässä, niin kyllähän sieltä aina sitä perussemmoista kuittia tulee ja niin poispäin. Mutta ei meillä siis, kyllä me ihan frendejä ollaan. Mutta tämähän on, niinku tämähän on bisnestä ja showta ja yksi iso syy siinä oli se, että miksi mä halusin lähteä tähän projektiin, oli mun oma hyvinvointi, että mä saan itteni vähän parempaan kuntoon. Mä olin aivan helvetin huonossa fyysisessä kunnossa siis. Ja ihan ylipainoinen ja en mä nyt mikään läski ollut, mutta että siis olihan mulla niinku 98 kiloa painoa ja nyt mulla on 89, niin onhan tämä huomattavasti paljon kevyempi liikkua ihmiselle, hengittää. Että tavallaan ehkä kävi miten kävi sit siinä ottelussa, niin tavallaan tää on ollut jo ehkä voitto jollain tapaa, tiiäksä, koska just se hyvinvointi on tullut niinku, tiedätkö, sulle. Joo, ja sitten se kato, että mä tykkään tästä treenaamisesta. Tää on helvetin hienoa tämä treenaaminen, mutta mä en tykkää itse siitä vastustajan kohtaamisesta ja lyömisestä, koska mä en ole koskaan lyönyt ketään aikaisemmin. Se on mulla ollut tosi iso niin kuin harppaus ja ottaa iskuja vastaan. Että mä menen vieläkin ihan sekaisin, kun tulee ensimmäisiä kovia iskuja. Mä oon niin paljon parempien kanssa vielä vetänyt, niin nehän leikkii mä ihan vittu koko ajan nasahtaa. Että aina kun mä lähden lyömään, niin heilahtaa päälle ja koko ajan musta silmä. Ja et siis on niin mä aion pitää tämän nyrkkeilyn aivan ehdottomasti niinku treeni. Mä yritän saada nyt mun 13-vuotiaat kaksoset myös salille, että me saataisiin sitten yhteinen harrastus sit jatkossa. Niin, aivan. Niin kuin treeni.
Kyllä, joo. Ja siis todella hyvä liikuntamuoto. On ihan niin kokonaisvaltainen. Mutta siis nuo toistomääräthän on tässä lajissa niin jotain aivan helvetin käsittämätöntä. Mä olin niin aikanaan treenannut alppihiihtoa varten niin aivan helvetisti. Mä treenasin 14-17-vuotiaana, mitkä oli ne mun kovimmat vuodet, niin mä treenasin 7 päivänä viikossa 3 treeniä päivässä. Niin. Eli yksi oli taitoharjoitus, raaka taitoharjoitus, mutta mä vedin niin aivan törkeästi treenejä. Niin tässä on se toistomäärä on niin aivan järjetöntä verrattuna mun omaan niin lajiin, mitä mä tehnyt. Onko se, niin kuin, tai just kun sä oot entinen niin kuin, ammattiurheilijan tavallaan löytänyt semmoista samanlaista kipinää nyt tästä just niin kuin, että tavallaan että sun treenit kaikki jotenkin, onko se herännyt? Joo, ja mähän tein aikana, kun meidän laji on niin, alppihiihto on niin helkatin repivää, että vaikka se on taitolaji, niin se on silti, se vaatii fysiikkaa tosi paljon. Suoritus on 50 sekuntia - minuutti 30. Jep. Että se on niin helvetin paljon lyhempi se suoritus sinänsä. Mutta mä oon tehnyt intervalliharjoituksia silloin aikana ihan helkatisti. Niin. Siis niin todella semmoista repivää treeniä. Niin niihin on nyt päässyt uudestaan. Tulee niitä vanhoja fiiliksiä, että helkatti, että kun on joutunut vetää itseensä ihan limittiin, niin tulee ihan makeat fiiliksiä kyllä. Joo. No miten sä kuvailisit sun nyt niinku tavallaan kuntotasoa? Että onko se niinku nousu? Että sun niinku kunto? On se parantunut. Että kyllä mä palaudun aika helkatin hyvin, että sehän on tässä lajissa tosi hankala, kun se on vaan se minuutin erätauko. Niin sen niin kuin Askarikin sanoi heti silloin alussa, että kun mä aloin tekemään, että mä niin kuin palaudun todella nopeasti siitä kovasti, mutta kun mä edelleenkin on aivan puhki aina, että sitten kun mennään kehään ja aletaan lyömään, niin mä en niin kuin jaksa yksinkertaisesti sitä 3 minuuttia. Niin, se on kova. Se on ihan saatanan kova, että mä en niinku, kun tulee vielä milloin minuutti jäljellä, että ei jumalauta, kun ei jaksa pitää käsiä ylhäällä edes. Suojaa. Ja sitten olkapäät ja kaikki on aivan saatanan puhki ja on paskanakin vielä kaiken lisäksi, niin on tää ollut aika. No niinku, millä fiiliksellä sä meet tuohon? Onko sulla, että ei, tiedät sä, että apua, että miten tässä käy, vai onko kuitenkin sitä itsevarmuutta siellä taustalla, niinku, että kyllähän mä tämän hoidan? Pakkohan se olla, eihän sinne pelkäämään voi mennä. Sitähän kaikki nuo valmentajat on koko ajan, että se on ihan siis täältä kiinni. No niin on, mutta välillä kun mä oon keskustellut sunkaan, niin sä oot silleen, että vittu mä oon ihan paska. Niin tiedät sä, niin siksi mä haluan kysyä, että kai sulla kuitenkin on siellä... On totta helkatis, totta kai. Se on tämmöistä showta ehkä enemmänkin, että mä näyttelen. Niin totta. Mä rakennan itselleni semmoista, että ei tästä mitään tuo. Mun isähän oli semmoinen valmentaja, että ai saatana, sä oot aivan paska. Turha mennä huomenna siihen maailmankappiin. Niin. Ounasvaaran hiihtoseura. Tiistai-iltapujottelu on sun oikea paikka. Sä et kuulu tänne maailman kärkeen. Se oikeasti meni tämmöisiä mulla aina välillä. Että jos treenit meni huonosti, niin se vittu paljon maan rakoista. Mä halusin näyttää sille aina. Joo. Kyllä mä uskon, että mä saan sen itseluottamuksen sieltä silleen kohdalle. Ja siitähän se varmaan on kaikki kiinni aika pitkältikin. On todellakin. Päästähän se on. Niin on. Ja mä oon Team Kalle, tiedätkö, että nyt sun täytyy vaan painaa vielä. Niin se on. Niin se on. Paljonhan teillä on pelissä tässä tulevassa matsissa siis. Mitä sun Audi? Mikä mun Audin tilanne? Se Audin tilanne. Niin. Ruostellaan ja saatana, se on sinne tunnearvoa. Joka kerta kun mä hyppään siihen autoon tai ratista kiinni, se on 25 vuotta vanha Audi. Ei se on minkään kuin minä melkein. Ei se ole minkään arvoinen edes. Se on 99 vuoden 2,7 biturbo. Niin. Audi A6. Niin, eihän se siis, siinä on vaan mulle tunnearvoa. Ja se oli mulla pitkään. Ja silloin mulla on Torniossa talo, niin se seisoi mulla autotallissa varmaan 10 vuotta. Ihan käyttämättömänä. Niin. Ei silloin ajettu sinne kilometrejä paljon paskaakaan. Nyt mä otin sen uudestaan käyttöön vuosien jälkeen. Ja siinä on ihan fiilistä, että siinä on tunnelma. No kuinka paljon sä pelkäät, että sä menettäisit sen? No en mä nyt ajatellut sitä menettää kyllä. Kyllä mä sen ajattelin pitää itselläni. Tulee sitten ihan siisti, vitsit makea. Ja mä haluan just sitä, mitä me ollaan Aleksin kanssa koko ajan puhuttu, että kun me saadaan hyvän näköinen, että se on ihan semmoista lätkyttelyä. Se matsi, että siitä tulisi niinku siistin näköinen, että sen takia me molemmat ollaan siitä treenattukin, että se ei ole semmoista toinen lähtee juoksemaan karkuun tyyppistä. Niin. Että siitä saataisiin niinku, kaikkihan tulee nauraan, sehän on ihan selvä juttu, että vittu mitä pelleilyä, kun se on siellä ammattilaisten kuitenkin joukossa se matsi. Jokainen voi sitten mennä kokeilemaan nimenomaan. Oikeasti. Kyllä, niin. Kyllä, se on ihan totta, mutta tämmöistähän tää on tää. No miten sun muuten valmentaja niin kuin valikoitui, tai tiedät sä, miten... Se Askari ehdotettiin mulle siis mulla on Kirill Serikov tuolla Eestin puolella. Sieltä mä aloitin ensin Kirillin kanssa. Ja Kirill ja Askar tuntee siis entuudestaan. Aivan. Nyrkkelyajoilta siis. Juu. Ja
Kirill on siis semmoinen höyhensarjalainen, mitä se on, 54-kiloinen jätkä. Vitsi, se on nopea oikeasti, 32-vuotias jätkä. Ja sama niin kuin Askarkin, niin kuin Askarilla on 400 matsia vyöllä. Ja kun mä en tiedä tätä lajia enkä tunne tätä lajia niin hyvin, niin sitten vasta jälkeenpäin tajunnut, että kuka mua oikeasti valmentaa. Ja on ollut aika hienoa, että pääsee tommosen niin kuin suomalaisen kamppailulajin legendan oppiin. Ja se on ihmeellistä, jopa mä mietin sitä, että miten se jaksaa edes katsoa tätä mun touhua, kun mä aloitin täältä. Vittu, kun et osaa niinku, kun mulla on niin helkati hankala saada käsi, jalat toimii. Niin. Että se rytmitys oli mulle niinku todella vaikeeta. Ja vielä eilenkin stiplasin tässä monta juttua. Että se ei niinku, mä en meinaa saada niitä toimia. Se on ihmeellistä, koska alppihiihtohan on semmoista tak, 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 tak. Meillä on se semmoinen perusrytmi siinäkin. Joo. Että siitä on niinku hyötyä kyllä mulle, mutta sit siellä on muutamia juttuja, jotka on niinku täyspäin vastoin, mitä me ollaan tehty. Mutta on ollut makea. On ollut kyllä tosi siisti. Ja sitten se fiilis, mikä näissä on näissä saleilla, kuinka tervetullut, vaikka sä oot ihan amatööripuuhastelija. Että jengi haluaa jeesaa ihan sama kuin siellä Eestissä. Se on venäjänkielinen se sali, ne on venäjänkielisiä, mulla ei ole minkäännäköistä niin kommunikaatiokykyä heidän kanssa. Niin. Kaikki on ollut silleen vitsi vähän siistiä ja ne on niin fiiliksessä oikeasti sielläkin. Ja molemmista on toiminut niin helkatin hyvin, että kun mä oon ollut Tampereella treenaamassa ja sitten mä treenaan siellä Eestissä. Niin. Kuinka paljon sulla tulee niin kuin viikossa, siis about, niin kuin tällä hetkellä nyt mietitään, okei, pari viikkoa ennen matsia, tiedät sä treeni? Kyllä mä kerran päivää treenaan ja yhden välipäivän sitten. Nämä Tampereen setit on aika tiukkoa, kun Askar vetää tuommoisia melkein 2 tunnin treenejä. Niin, toi on aika helvetin kovia kyllä, että en mä pysty 2 treeniä vetämään. Joo. Mun noin muuthan tekee 2 treeniä kyllä niin, mutta päivässä, mutta en mä pysty tekemään, ei mulla oikeasti paikata. Niin, jep. Joo, ei sitä pidä rikkoa itteensä ja oikeasti, että palautuu. Sitten ehkä mä haluan vähän niin kuin mennä sieltä. Oot sä vetreä kyllä. Kyllä se jalkaa nousee. Joo, mä oon entinen palettitanssi, eikö sä tiennyt? Sitä mä en tiennyt. No en oo oikeesti. Me mentiin kerran, oltiin Alppimaan joukkojen kanssa. Niin. Oltiin tekemässä fysiikkatreeniä ja sitten me oltiin semmoisella vähän tämän tyyppisellä salilla, mutta siellä oli se paletti, se tanko. Joo. Sitten mä menin jätkille siihen näin ja sitten vedin tosta noin. Mä olin siis todella notkea aikana. Ja vedin tosta noin ja otin täältä näin. Ja vedin sitten perus nää ja joutsenlampihypyt ja kaikki. Niin jätkät oli silleen, että etteikö sä tiennyt, että mä oon vetänyt palettiin? Niin. Että mä olin siis oikeesti niin kuin Moskovaa palettiin ihan menossa siis. Jätkät oli että vittu oikeesti. Silloin kun mulla lähti pomppu vielä ja mulla oli vähän niinku keveyttä kropassa, niin jätkät oli ihan, että ei ole tosissaan. No en oo todellakaan mitään palettia vetänyt ikinä. Monitaituri. Tostakin on hyötyä. On totta kai. Joo. Niin kun mä vedän sinne semmoset joutsenlamput sinne kehään, niin tuut hei sillä sisällä. Onko sulla muuta sisääntulobiisi? On. Just kuuntelin sitä tossa äsken. Oikeesti? En mä kerro sulle. No ei tietenkään vielä. Se nähdään sitten. Oli vaikea päätös. Mähän on helvetillinen Metallica-fani. Ja mä olisin halunnut Onein sinne, koska se on semmonen biisi, mitä mä soitin aina, jokaisena kisa-aamuna mun uran aikana. Joo. Jokaisena kisa-aamuna, kun mä vedin numerolappuun päälle, niin mä laitoin sen soimaan. Mut kun se ei toimi. Se One ei toimi siihen sisääntuloon. Siihen vaikka se leikkaisi mistä kohtaa, niin se ei mene. Niin. Siinä ei ole se liian junnaava. Joo, niin jo. Se ei toimi. Et mua harmittaa, että mä oon erittäin pahoillani, koska moni sanoi mulle, että jos et sä tuu Metallican Onella sisään, niin on kyllä nöyryyttävää oikeesti. Aivan. Mut se ei toiminut. Se ei toiminut. Nyt sulla on joku menevämpi. Mulla on joku parempi. Sä oot tottunut toki paineisiin ja ollut niinku vaikeissa tilanteissa, niin mitä sä ajattelet just siitä sisääntulosta, että sä meet sinne, paineet, on laji, mikä ei ole sun heiniä, niin miten sä käsittelet, Kalle, tiedätkö, paineita? Sitä tuossa on moni sanonut mulle, että no helvetti, oot ollut kovissa paikoissa aikaisemmin. Joo, mutta kun mä oon tehnyt sitä ammatiksi, niin mä oon tiennyt, mitä mä teen. Jep. Ja mä oon ollut maailman paras siinä lajissa, ujottelussa. Niin mähän tiedän, mä oon itse varma, mä menen sinne näin. Niin sehän oli ihan selkeetä. Mutta en mä tiedä, kyllä mä uskon, että tosta on varmasti enemmän hyötyä kuin haittaa siitä mun taustasta, että minkälaisissa painekatteluissa mä oon ollut Itävallassa Kitzbühelissä ja Schladmingin iltakisa. 60 000 ihmistä katsoo siinä radan varrella ja sä johdat ensimmäisen kierroksen jälkeen kisaa. Ja sä oot viimeinen jätkä, joka tulee sieltä
viimeisenä alas ja tuut starttipaikalle ja sulla on itävaltalaiset johdossa heidän kotikisassaan ja suomalainen Urpo tulee sinne ja jengi rupeaa buuaamaan sulle, kun sä tuut starttipaikkaan, alat laittaa sauvoja yli sit viiksen yli, niin jengi buuaa vaan sulle, laske ulos, huutaa saksaksi sulle kaikkea rivouksia ja oikeesti. Sitten vedät sen laskun siitä ja näet sen ykkösen siellä ja sormi pystyy ja vittu kaikki on ihan hiljaa. Siis wow. Se on niin siisteintä, että kyllä mä voisin kuvitella, että tää on vähän erilainen painekattila totta kai. Ja sitten kun siinä on kuitenkin se toinen siinä vastassa, kyllä, että mun lajissa, kun mä olen taistellut vain ainoastaan kelloa vastaan, niin se on vähän erityyppistä tämä homma. Saa nähdä, vitsi, makea fiilis, mutta kun sparreja, kun mä oon tehnyt tossa, kun ei ole semmoista, kun ei osaa ja tiedä ja kuinka kovaa saa lyödä ja miten mennään ja niin poispäin. Sitten on ollut niin helkatin paljon parempia ne vastustajat aina, niin on se ollut mulle niin kuin joka kerta, kun tonne kehään menee, niin on mulle edelleenkin tosi haastava. Jep. Mutta mä sitten taas uskon, että siinä matsitilanteessa, että kyllähän se adrenaliini ja niinku, että tavallaan niinku, kyllä se sieltä, mutta vaan että... Mä veikkaan, että se toinen vastustajajätkä, niin kato, kun sehän tulee semmoisella aivan helvetillisellä sykkeellä todennäköisesti sinne. Se pieni saatana kuivan kesän orava, vittu, kun se tulee. Se pyörisi tälleen, vittu. Ja sit Kalle tulee Vittu, sehän on ihan selkeä, että sehän yrittää sitä juosta mut hengiltä, helvetti. Niin. Saa nähdä, minkälainen tikkaus sillä on päällä, kun se tulee se sinne. On kyllä totta, toi hyvin kuvailtu. Hirveä huitaminen. Pakko itse asiassa, Aleksi, varmaan tulee myös mun vieraaksi. Olisiko joku, mitä terveisiä sä haluaisit lähettää sille nyt? Vielä tässä ennen matsia. Juokse, pakene. Ei mulla ole mitään terveisiä sille. Mä koko ajan kaikki kysyy aina, että mitä sä haluat. Ei mulla ole mitään terveisiä sille. Siellä nähdään sitten ja niin nähdään siellä. Niin. Joo. No okei, mennään nyt vähän, tiedätkö sä, koska tää on Sonjan grillissä, niin vähän sun kohui. Ei mulla ole mitään kohuja ollut. No kyllä sä kans löydät itse. Siis mä oon paraskin puhuja, tiedätkö sä? Niin, mä oon huomannut sitä, että sä oot nyt tällä hetkellä ainakin johdossa. Otsikoiden määrässä. No en tiedä. Tällä hetkellä. Tää viikko nyt on ollut vähän. Niin. Mutta niin kuin, miten sä päädyt aina tilanteisiin, tiedätkö? Että tulee ehkä niitä. Mitä sä uskot, mikä siinä on? Silloin kun mä aloin alppihiihdossa nousemaan suomalaisten tietoisuuteen, niin mähän olin semmoinen luonnonlapsi. Mä sanoin ihan mitä sylkisuuhun toi. Että oli otsikoita, että Kalle toteaa, Itäblokki haisee. Toimittaja kysyi multa, että no minkälaista se Sloveniassa on. Ja sitten kun ne lämmittää sen hiilellä, siihen aikaan lämmitettiin, niin siellä on semmoinen tietynlainen tuoksu. Niin mä sanoin, että kyllä sieltä huomaa, kun tuut Itävallan puolelle sieltä Sloveniasta, niin se Itäblokki haisee. Sitten Slovenian hiihtoliitto ottaa yhteyttä sitten, että mun pitää tehdä julkinen anteeksi pyyntö, niin, että mä oon haukkunut. Niin. Mä haukun niiden ruuat ja sitten se, että se haisee pahalle se maa. Niin tämmöisiä lipsahduksia tuli aina, kunnes mä sitten opin, että okei, median kanssa kannattaa. Niin mun äiti sanoi aina, että Kalle, puhu puolella suulla. Tällä ihan, mieti vähän mitä sanot. Niin. Ja sitten musta tuli semmoinen saatana tylsä poliittinen urheilija, mitä suurin osa urheilijoista on, että ne ei sano mitään mihinkään, koska sä pääset helpommalla. Just näin. Mutta sitten taas, onko se oikeasti kiinnostavia persoonia? Niin, se persoona. Sitten se rajan löytäminen on tosi haastavaa. Sehän siinä on se vaikeinta, että sanoo, mutta ei sano. Ja kun porukka aina luuli, että mä tuun lehdistötilaisuuteen vaikka, jos puhutaan silloin mun uran aikana, että joo, että Kalle aina heittelee mitä sattuu, niin mä olin aina suunnitellut. Eihän mä nyt tyhmä ole. No niin. Mä halusin, että musta kirjoitetaan. Mä halusin olla se Suomen paras. Mä halusin olla se stara. Mä halusin olla parempi kuin Tanja Poutiainen. Mä halusin olla mielenkiintoisempi. Ja mehän Tanjan kanssa, kun me oltiin samaan aikaan vielä, Tanja oli se kiltti suomalainen tyttö ja mä olin se saatana veropakolainen kyrpä, joka asui Monakossa. Joo. Se oli niinku... Niin mä mietin aina, että mitä mä tuun ja mitä mä sanon niissä presseissä, että se mun laini on siellä otsikoissa ennemmin kuin kenenkään muun urheilija. Niin. Siitä meidän omasta joukkueesta. Juu.
Siis kyllähän, niin kuin, jos katsoo tai niin kuin otsikko tai jos googlettaa, no joo, mitä sieltä löytyy, niin kyllähän siitä saa eri kuva, mutta se mitä mä oon ainakin niin kuin tutustunut tai tavannut sut, niin kyllähän sä oot niin kuin tosi hyvä tyyppi, mun mielestä ihmisenä. Niin siis mähän on, mä jotenkin, totta kai mä tiedän kun mennään alppihiihtoon, niin mä tiedän oman arvoni siinä lajissa. Ja kyllä mä olen niin kuin ylpeä siitä, mutta että se tekee hyvin helposti Suomessa sen, että mä olen ylimielinen. Ja niin, kun mä sanon suoraan asioita, mä sanon, että mä haluan mennä tuonne olympialaisiin, mä haluan voittaa siellä. Just. Ja that's it. Niin. Ja eihän suomalainen urheilija saa sanoa niin. Niin. Varsinkin ennen aikaa, ne oli tosi paljon varovaisempia. Ja sitten samaan aikaan oli Janne Ahosta ja tämmöiset kivikasvun aamuja, jotka ei niinku Räikkönen tuli ja jotka oli niinku aika semmosia niinku ulkomainen media jopa kysyi multa, että mikä Kalle sua vaivaa, miksi sä hymyilet? Suomalaiset ei hymyile. Hymyile, niin. Että sä oot maalissa ja tuuletat ja hymyilet, että eihän se niin mene. Niin. Et mikä sua vaivaa? Mutta silloin, kun musta sitten alkoi kaivautua tähän tylsempi ja varovaisempi, niin silloin media alkoi, kun siihen aikaan kirjoitettiin niin helvetisti meidän lajista. Niin silloin toimittajat alkoi puhua mulle, että hei, pidä toi kallemaisuus. Että Kalle on aina Kalle. Kyllä. Niin sit mä en mä voi pitää sitä. En mä sano enää mitään mihinkään. Niin. Se pääsi paljon helpommalla. Niin. Mites toi niin kuin julkisuus, tai tiedät, sä varmasti tuonut niin kuin paineita ja kaikkea. Ja... No kyllähän sä oot puhunut myös sun alkoholikäytöstä niin kuin julkisesti, niin kuin silleen, niin onko se ehkä ollut jopa semmoinen, että sille sä oot pakoillut just jotain ehkä asioita, vähän unohtanut hetkeksi? Ai alkoholilla vai? Niin. Mulla on siis, joo, varmaan ehkä. En mä oikein osaa sanoa, että siis, no joo, voisi olla sitä pakoiluakin. En mä oikein osaa sanoa, mistä se johtuu. Siis kysyt sä nyt multa, että miksi sä juot viinaa? Se on ihan, mä en ketään tuomitse, mutta silleen, että rajansa toki kaikella. Kyllä mulla meni ihan lujaa tuossa välillä. Kyllä mä sen myönnän, että oli semmosia niinku aikoja, että lähti vähän lapasesta niin sanotusti. Tai ne alkoholimäärät lisääntyi. Että se ei ollut enää niinku hauskaa. Se ei ollut niinku hauskanpitoa juomista. Joo. Mutta siis sitä mä yritän just, että yleensä jos ihminen niinku toimii noin, niin se just pakoilee, tai tiedätkö, okei, hetkeksi mä haluan unohtaa, kuka mä vaikka oon. Se kaikki paine, Kalle Palanderista odotetaan paljon, niin tiedätkö, sä ehkä unohdat niitä asioita tai jotain. No se voisi olla, että se siitäkin kiinni. Hyvinhän sä ton nyt muotoilit. Sähän vastasit tuohon kysymykseen. Niin, mä yritän olla yhtäkkiä tässä joku, tiedätkö, terapeutti. Niin. Se on ihan, tää olikin terapiatuokio. Joo, siitähän se johtuikin. Ei saakeli, mutta edes nyt tällä hetkellä, koska nyt sä oot niin tässä treenannut paljon, niin aiotko sä pitää nyt tää terveellinen elämä? Joo, kyllä mä ajattelin pitää. Että eihän mä nyt mitään nolla toleranssia pitänyt muutenkaan tässä koko aikana. Et silloin sen alun, kun mä aloin treenaamaan silloin helmikuun alussa, niin silloin mulla oli pitkä tauko, että mä en juonut yhtään alkoholia ennen pisseen. Mutta kyllä tässä on sitten tää on nyt semmoista hauskaa ollut nyt. Saa ruuan kanssa ottaa lasin viiniä ja semmoista siistiä nautiskelua. Että kyllä mä ajattelin tätä niinku jatkaa tälleen, että mä nyt olen ajatellut sen matsin jälkeen heti avata pulloa ja alkaa ryöppäämään. Ootko sä varma sit kun sä voitat, niin mä tuun, tiedät niin, sä totta kai, sitten aletaan tuu suoraan sinne kehäpamaan näin. Tuutko sä kattoo sinne matsiin vai? No tulen tietenkin. Hyvä. Juu, mä tuun kannustamaan. Totta kai. Paras suomalainen urheilija kautta aikojen. No mä tiedän, että tähän pitäisi vastata Paavo Nurmi, mutta mä sanon Matti Nykänen. Paras valmentaja. Oma isä. Ihan ylivoimaisesti. Ihanaa. Wow. Ärsyttävin julkkis. Niitä on niin saatanasti nykyään. No okei, kysytään sitten vastapainoa. Mukavin julkkis. Mukavin julkkis. No silleen, että oot niinku ehkä ollut vaikka ennakkoluulo jostain ihmisestä, mutta sitten kun sä oot tavannutkin sen henkilön, niin ollut vaikka sit silleen, että vitsi, tää olikin hyvä tyyppi. Ei muutu yhtään mieleen. Okei. Paras bilettäjä, jonka tunnet. Mä joskus vedin herjalla, että vitsi jos lähtis käymään minä, Karalahti ja Matti Nykänen. Ja vielä Räikkösen voisi lisätä siihen, että jos lähtis käymään yhdellä. Niin se ei jäisi yhteen. Katsos, että mistä löydettä sitten. On mulla niin helvetisti hyviä kavereita, joten kanssa on hauska pitää hauskaa. Ei mulla tuu semmoista nyt niinku tästä lonkalta mieleen. Okei, no sitten me mennään meidän loppuosioon. Jatketaan vielä tällaista nopeita vastauksia. Eli mulla on 15 väitettä susta. Se joku sanoo totta tai ei ole totta. Nämä on vähän triggeröiviä.
Sä voit perustella, mutta Nopea, mielellään nopea. juurikin näin. Okei, sun suurin vihollisesi oot ollut aina sinä. Tarua. Olisit voittanut enemmän ilman juhlimista. Totta. Nautit kohuista enemmän kuin annat ymmärtää. No, en kyllä nauti. Tarua. Tarua. Ei totta. Olet paljon pehmeämpi ihminen kuin julkisuuskuvasi antaa ymmärtää. On todellakin totta. Sinulla on edelleen näyttämisen tarve. Joo, jollain tavalla totta, kyllä. Aleksi Valavuori aliarvioi sinut pahasti. Totta. Sinä aliarvioit Aleksin. No en kyllä aliarvio. Olet ollut elämässäsi liian itsepäinen. Totta. Olet joskus pilannut ihmissuhteita oman ekosi vuoksi. Todellakin totta. Jos saisit elää elämäsi uudelleen, tekisit suurimman osan samoista virheistä. En tekisi. Kyllä mä opin virheistä. Olet joskus nauttinut siitä, että ihmiset suuttuvat kommenteistasi. Joo, totta. Sinua harmittaa, ettet saa nykyään yhtä paljon huomiota kuin urasi huipulla. No ei ole kyllä totta. Mä saan perkele melkein enemmän nyt kuin silloin, kun mä olin huipulla. Olet paremmassa kunnossa nyt kuin moni 30-vuotias. No, totta. Pelkäät häviämistä enemmän kuin loukkaantumista. Totta. Ja viimeinen. Haluat edelleen olla huoneen kovin jätkä. Ei mä ois, ei mulla ole semmoista tarvetta. Tarua, ei totta. Kiitos Kalle tästä. Kiitos. Kiitos.